Tervetuloa otteluikäisen lehdistötilaisuuteen. Valepa kävi jatkamassa voittoputkeaan, joka on nyt 15 ottelun mittainen. Käydään tuttuun tapaan pelaajien ja valmentajan kanssa läpi ottelun kulkua ja aloitetaan vierasjoukkueesta ja passari Antti Eskosta. Teidän peli näytti kaikin puolin aika hyvältä tänään, niin oli sitä parasta Valepaa tällä kaudella? No ei, sitä on tietysti vaikea sanoa, mutta ihan parhaimpia vieraspelejä, että meillä oli kyllä älyttömän ensinnäkin keskittyminen peliin ja tiedettiin, Loimo on pelannut hyvin nyt ja tiedettiin, että on kova vastustaja ja sillä että pelin pitää kulkea hyvin, jos meinaa pisteet tuoda, niin se auttoi meitä tänään. Ketkä semmoista erityisesti teidän joukkueesta onnistu passarin näkökulmasta? Elvis, Olli, Eetu, Anssi ja meidän. Ei kyllä kaikki. Eli passari ei ole. Meillä oli älyttömän hyvä vastaanotto ja ensimmäinen erä oikeastaan vähän haettiin salia ja sitten kaksi seuraavaa erää oli ihan älyttömän hyvää vastaanottohyökkäyspeliä ja tietysti miksei torjuntapuolustustakin. Hyvä peli. No sitten, joukossa pitää olla aina yksi tyhmä kysymys, niin tuleeko Valepalle tappio vielä tällä kaudella vai mennätte sitten porskuttaa kevääseen asti ilman tappioita? No en tiedä, en sano tästä kaudesta, mutta kyllä se varmasti jossain vaiheessa tulee ja putket katkee, mutta ehkä meillä on semmoinen mieliala tossa, että jokaiseen peliin kun lähdetään, niin yritetään siirtää sitä yhdellä, että katsotaan. Hyvä, kiitoksia Antti. Otetaan seuraavaksi kotijoukkueesta pelaajien kommentteja ja libero Juho Rajala. Miltä se sieltä Loimun takakentältä näytti peli tänään? No, kyllä se aika tuskasta oli. Hirveänä yritystä oli, mutta että pää ei pysynyt siinä rallissa mukaan. Mistä se mahtaa johtua, onko se yrittää arvioida? No en osaa sitä vähän turhaan lähellä peliä olla vielä. Sen verran suuren pettymys oli tuo meidän esitys tänään. En pysty sen tarkemmin analysoimaan, että mistä johtuu. Millainen toi Valepa vastustajana? Onko se liigan pahin, sanotaan ärsyttävin joukkue pelata vastaan? No joo, siinä mielessä, että heillä on hyvin vaihtelevia syöttäjiä ja sitten taas toisaalta laiturit on erittäin taitavia sillä tavalla, että tavallaan tiiä, että mitä siltä seuraavaksi tulee, että koko ajan pitää olla hereillä. Siinä mielessä ehdottomasti on vaikea ja tietenkin sarjataulukkakin sen osoittaa. Loimu pelaa seuraavan kotipelin lauantaina Karibia-areenalla Turussa. Onkohan mä ihan väärässä, jos mä muistelen, että sä oot varmaan Loimun joukkueesta, jos et nyt ainut, niin ainakin viimeisin mukaan on pelannut siellä virallisen ottelun. Joo, hyvin mahdollista, että sieltä ihan hyviäkin muistoja tarttunut tuonne selkäreppuun. Eli 2009 Cupin finaali San Volley. Joo, en tarkkaan vuotta en muista, mutta joskus silloin. Millainen sali sun pelata? No, se on muuten ihan hyvä, pikkusen ehkä matala, mutta muuten ihan mukava pelata. Eli innolla kohti lauantaita? No kyllä, eipä tässä muu aalto. Ei oota jäähän murjottamaan. Se on kuitenkin pitkä pätkä vielä pelejä edessä. Ja täytyy vaan taas ladata itse seuraavan pelin ja antaa taas kentällä kaikissa. Vapautajan pelaajat sitten suihkuun ja venyttelemään. Kiitoksia ja tsemppiä Antille jatkoon. Sitten jatketaan valmentajien kanssa, jonka voidaan ukis vetää tällä kertaa suomeksi. Ei vielä. No sitten jatketaan englanniksi tuttuun tapaan. Okei, okay. So Ugis, you win 0-3. Was it easier game for you or did you have to play? No, I don't think it was easy game, just we managed to play a good game. And first of all, our reception was good. And then of course, straight away attack also is much stronger. And in the beginning of the game, of course, all Loimu play very good block game. They catch us, I think, first set 5 times in a block. But then, of course, point by point, we managed to play very good balls after defense. And so then it's difficult to play, of course, also for the opponent. And last 2 sets, we catched a very good rhythm, and not even a single second we lost the concentration. We stayed focused all the way long, even we were leading for
some 8 points or something, still we push hard. So, and I'm proud of my boys. They managed to play and really enjoy the hard work they are doing and enjoy the game. Who were today the key players of your team? Well, I cannot say like exactly somebody, but the game starts today from reception, and then Antti Esko is doing a great job as well. So that's the key points. Today we didn't give any prize for the best player. It was most workable player, who was Elvis in your team. Do you agree? Yes, Elvis is doing, you know, maybe you cannot see so much what he's doing, but as a professional, you see, he was today very good in playing in areas like start with the reception, then defense. He touched very much balls in the defense and block, stop the leaders there. So this is maybe the job you cannot see from the first eye, but he was doing great. Hyvä, sitten otetaan kotijoukkoita tähän väliin ja Vesa Kujanpää. Otteluvenna kanssa oli juttu, että Loimu lähtee tarkoituksena sekoittaa Valepan vastaanottopeliin, mutta ilmeisesti siinä nyt ei ainakaan tilaston mukaan tänään ette onnistuneet siinä. No ei onnistuttu kauhean kaksisti siinäkään. Toki siinä ensimmäisen erän alussa niin siinä hiukan saatiin onnistumisia aikaiseksi siitä puolesta. Eli niin meille riitti siinä erässä aika hyvin se, jos me saatiin noin metrin irti, metrin puolitoista irti Valepan vastaanottoon. Me saatiin silloin rakennettua hyviä torjuntapaikkoja, hyviä laadukkaita torjuntoja laitaan ja saatiin hetken aikaa pidettyä siinä heidän laitahyökkäyksillä hiukan kurissa, mutta sitten kyllä passari Antti Eskoli rakensi viisaasti sitten siinä, hypytti vähän keskipelaajien kautta hetken aikaa, eli hyökkäsi viisaasti keskellä siinä ja siitä sai epävarmuustekijöitä kasvamaan sopivan määrin meidän keskitorjuille, jonka jälkeen sitten ne laadukkaat torjunnat sieltä laidasta rupesi loppumaan, ja jonka jälkeen sitten kyllä ei pystytty kauheasti haastamaan enää siitä, että Antilta mun mielestä tosi hyvää peliä siinä vaiheessa, kun sanotaan, kun me meinattiin haastaa ihan aidosti Valepaa, niin muista otti siinä vaiheessa sitten homma haltuun käyttämällä viisaasti keskihyökkäystä. Sen jälkeen toinen ja kolmas erä, niin eihän meille sitten ollut enää meidän ton hyökkäyspelin kanssa mitään palaa. Kyllähän siellä näkyy joka ikisestä pallosta näkyy se, että vastas on todella laadukas joukko ja tämän hetken selkeästi ykköspaikkansa ansaitseva mestaruusliigassa oleva joukkue, joka oli kyllä kaikilla osa-alueilla niin kovaa, että me ei oltu valmiita vielä toistaiseksi sellaiseen työmäärään, mitä heidän voittamisekseen pitää tehdä. Miten sun näkövinkkelistä lauantaina seuraava peli, miten tämä 0-3 tappio nollataan ja millä ajatuksilla kohti Karibiaa? Tosin vaan Turussa sijaitsevaa Karibiaa. Joo. Ironisesti voisi sanoa aika vahvalla mustalla huumorilla, että ei tässä mitään hätää, että me on tehty tää kerran ennenkin, että otettu ihan perhanasti turpaa Valepalta ja sitten sen jälkeen palattu taas radalle. Kokemusta löytyy tästä, että ei se lähtee siitä, että huomenna hikoillaan kunnolla tämän pelin pahat asiat pois ja sen jälkeen palataan taas omaa hyvää pelaamiseen. En mä sen verran haluan vielä korostaa tässä vaiheessa, että vaikka me munkin mielestä, niin kuin varmaan aika monenkin muukin mielestä, niin oltiin tänään suhkot huonoja, mutta täytyy muistaa, että toi kyseinen vastustaja tuppaa tekee aika monesta joukkueesta huonon, että kyllä kaikki kunnia heille siitä. Otetaan vielä pieni tilannepäivitys joukkueen terveystilanteeseen, eli Kimmo Kutilahti oli tänään vatsataudissa. Mikä on Jari Tuomisen tilanne? No, päivä kerrallaan mennään Jarin suhteen, että näyttää ihan hyvältä siitä, että ei välttämättä puhuta kovinkaan pitkistä ajanjaksoista, että Jari rupeaa pukemaan otteluun. Niin kuin sanottu, niin mä en ole
varsinaisesti kauhean hyvä mediohommissa tai ennustajahommissa, että varsinkin noissa terveystilanteellisissa asioissa, että päivä kerrallaan mennään. Että varmaan siinä päivänä, kun hän pukee ensimmäisen kerran peliä sun päälle, niin se päätetään myöskin siinä aamuna. Pyritään olemaan mahdollisimman varmoja siitä, ettei tehdä mitään tyhmää ja ennen aikaista. Että kyllä se Jari sieltä pikapuoliin kentälle hyökkää. Aika paljon nopeammin kuin Henkka. Kiitoksia tästä lentopallon illasta. Onnittelut Valepalle ja Ukikselle voitosta. Ja Loimu tosiaan jatkaa matseja lauantaina Karibia Areenalla Turussa, jolloin vastaan tulee Joensuun Riento. Siellä on luvassa vähän etuja pääsylipuista. Seuraatkaa Loimun kotisivuaan raisuunloimu.fi. Kiitoksia. Nähdään. Kiitos.